Ratkaisun hetket NHL 26 Bia Prossa nimittäin. Tammenpään tulokaskautta on jäljellä vajaa 20 peliä. Ja me ollaan Buffalo Sabresin kanssa taistellaan jopa President's Trophysta. Me johdetaan koko Atlantin divisioonaa ja koko liigassa me ollaan kolmantena. Eli mä nyt tän loppurunkosarjan vedän 2 jaksossa loppuun. 30 €! Latte 30 €! Kiitos paljon Latte, come on. Aina sama äijä tulee iso 30 iso setelillä. Kiitos paljon Latte. Mut joo, tosiaan 2 jaksossa mä vedän tän Via Pro-sarjan nyt loppuun runkosarjan osalta ja sitten on pudotuspelejä aika. Eli tämän viikon maanantaina vedetään noin 10 peliä, ensi viikon maanantaina noin 10 peliä, ja sitten mulla on pari viikon breikki, ja sitten uuden vuoden jälkeen niin lähdetään pudotuspeleihin. Ja kattokaa nyt! Mä oon laittanut äijälle vähän uutta luukkia. On tummaa visiiriä, me ollaan tultu nälkäisen. Toi lisäs vähän meidän tyypin auraa vielä. Tommonen pikku tumma visiiri tohon. Mä lisään vähän terveyttä, lisää vähän taitoharjoittelupisteitä. Ja viimeksi me saatiin pitkästä aikaa toi coachin +2 kemia. Tai toi coachin tavoite saavutettu ja saatiin 2 YV-tonttia. Katsotaan tuleeko tässä joku toinen haaste sitten seuraavaksi. Sairas Late. Ihan sairas kaveri. Oot mun lempitubettaja. Iso kiitos. Noniin agentti. Olemme kauden loppuvaiheessa. Nyt valmentajat alkavat todella arvioida pelaajia ja selvittää, keitä heillä on oikein vaihto penkillään. No mitä ihmettä. Kattokaa, ei. Siis Tää peli on niin rikki. Siis tsiikatkaa tätä paskaa. Mitä ihmettä? Kuka täällä oikein pelleilee? Uusi haaste. Siirry 2 ylivoimaan. Mä tein tätä haastetta puoli kautta. Mä sain sen viime jaksossa läpi. Ja nyt kun mä sain sen läpi, niin sit peli on silleen, että ei. Uudestaan sama haaste. Oi. On tää kyllä hienoa eSports. Siis hyvää duuni. Hei mitä. Uusi Bia Pro ja näin, aivan loistava. Voitais miettiä kakkoskaudella, siirrytäänkö takas toi NHL 25 Bia Pro. Se ihan vaan ihan tosissaan niitä homman kanssa. Mutta ei mitään, ottelu ennakko Tammenpää johtaa joukkuetta Sabres, kun vastassa on San Jose Sharks. Sitten mennään San Joset vastaan pelaamaan. Niin kuin aina simuloidaan 2 erää ja hypätään tuohon viimeiseen erään. Viimeiseen erään aski. Oh my god, siis aivan uskomatonta toimintaa. Aivan uskomatonta toimintaa kyllä. San Joseita vastaan meillä on 2-0 häviö. Ja hei, siellähän on meidän lempi ääninäyttelijä Celebriini. Missä vitussa sallit, kun tää peli alkaa? Aina sama laulu Celebriinilläkin. No niin. Sitten. Eli, no niin, no mulla on nää... Mä en oikein jaksa noita haasteita enää. Toi on aika turha. Kyllä mä oon oikein sitä mieltä nyt, kun mitä melkein kausalla on pelattu. Se oli parempi se entinen Bia Pro kuin tää nykyinen. Mutta mennään tällä, mitä on annettu. Ja olisihan se nyt hienoa Buffalolla. Mikä EA-luoma storyline ei olisi niin nätti kuin jos Buffalo Sabresin kanssa tulokaspakkina saadaan Stanley Cup. Vai mitä? Sieltä lähtee heti one-timeri, ollaan valmiita tähän peliin. Alex Tuck nälkäisen maalille. Thompson, Tukki. Mutta tosiaan mä vedän 10 peliä nyt tähän jaksoon ja seuraavaan jaksoon. Se meinaa sitä, että nyt voidaan ruveta simuloimaan sitä pelejä vähän enemmän. Mutta se meinaa myös sitä, että silloin kun me ollaan askissa, niin silloin pitää tehdä tehoja. Just näin. Iso sukker tukisyötöstä ja mä sain 2 passi. Nätisti Buffalo tulee heti aski. Mut joo. Tosiaan, sanotaan näin, että vikat 20 peliä, jos mä simuloin näistä niinku puolet, se meinaa sitä, että se kun pitää olla kentällä, pitää pelaa hyvin, että me saadaan se Norris, se President's Trophy. Se olisi kyllä hieno. Mutta joka tapauksessa 20 peliä kautta jäljellä. Me ollaan jo melkein nyt, ei nyt olla varmistettu pudotuspelipaikka, mutta ellei me nyt niinku ihan totaalisesti paskota housuun Buffalon kanssa, joka sekin on tietenkin erittäin mahdollista, niin playoff-paikka on saatu. Meni formulamestaruus oikeaan osoitteeseen. Livesi on parhaita. Iso kiitos. Noniin. Hyvä. Loistavat ekat vaihot ja jatketaan. Meillä on toi Levi maalis. Lukkonen maaliin nyt. Upealla pönttö rutta. Mä otan blokin tästä näin. Hyvä, että päästiin maalin päähän heti. Meidän pitää vaan saada se seuraavakin uuni. Ei saa antaa San Joselle mitään. Olisiko tohon väliin? Jaikus syötin ohi. Sukker. Lämää huti. Pearson.
Wenberg. Ja me tullaan niin kuin koko kauden ollaan tultu ja levitetään ihan täysin. Siis se on, mitä pidemmälle kausi menee, niin sitä enemmän poweria meillä on. Kyllä te tiedätte. Ja maalilla. Ja ajetaan maalilla, ollaan nälkäisiä. Sanokaa nyt hei toimittajat. Sanokaa, että tänään ei pitäisi voittaa Norrista. Sanokaa vaan! Istu alas, niin jutellaan. Uskaltaako kukaan lähteä? Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lähden niin perkeleesti. Ja Georgiev. Hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa. Tulepako nuori Kovatsuk veke sieltä? Sinun pelisi on pelattu ja pääset pesulle. Oh my god. Pelaatko pudotuspeleissäkin aina vain kolmannen erään? Joo, kyllä pelaan. Sama tehtiin viime vuonna Viaprossa ja mun mielestä se toimi hyvin, että pelattiin vain kolmannen erä. Nämä pelit on niin pitkiä, jos pelaa näillä aidoilla minuutilla koko pelin. Ja se menee liian helpoksi kanssa. Tää on mun mielestä paljon kivempaa, että meillä on vaan tää kolmas erä aikaa vaikuttaa tähän peliin. Siellä on joukkueen tasolla enemmän merkitystä ja sitten itse voi samalla lailla dominoida. Gagnoni, Kuralille. Ja Byron, hyvä on. Ja Greenway. Mä otan tän kiinni tästä näin. Malestin. Laittaako McLeod keskellä? Heittää syvä. Mitä? Sivurakenteisiin. Ai. Sani se penkki ihan ihmeessä. Ei kukaan uskalla tulla jäälle, kun täällä on täys tiettyä jyrä täällä kentällä. Ihan perus taklaus sinne kulmaan ja jos kaveri putoo, niin en mä tiedä miksi mulle pitää antaa 5 minuutin ryntääminen. Iso. Ja McLeod. Laitas tohon noin. Syvä. Mä lähden nyt karvauksen kautta. Ja tullaanko selkä? Tuomari, hei! Mä just puhuin tästä. Ihan perus taklaus sinne kulmaan ja jos kaveri putoo, niin en mä tiedä ihan perus taklaus sinne kulmaan. Ai saatana. Kun kaveri levis. Ottakaa siitä. Ja heitellään tavaroita. Meidän on hyökättävä, eikä vaan saatana odotettava. Milloin se on seuraava maali? Ihan loistava. Kaveri levis 4 päätä pidempi äijä. Jäähy laitataklaus. No tuomari, siis coachi hei. Eihän toi nyt mikään laitataklaus ollut. Coachi. No en perkele lähde, jos ei oo pakko. Tatar. Leviikö lisää? Ei, vitsi mä taklasin ohi. Onpa jotenkin hauskaa tänään. Ja Tatar. Jääkö loukkiin sinne? Kuka seuraava? Vihainen Tammempää. Ollaan saatu tommonen tumma visiiri vielä, niin me ollaan niinku, meidät on yllytetty. No fucking goals against anymore. Defend! Bring something on the table! Mitä huomisen triplahaaste meinaa? Puhutaan siitä sitten huomenna. Norris. Aika hyvä. Norris. Onnittelut Lando Norrisille Formula-mestaruudesta. Monta peliä pelattu kautta. Kautta on pelattu 62 peliä taas, 20 peliä jäljellä. Tässä jaksossa vedetään 10 peliä ja ensi jaksossa 10 ja sitten on kausi paketissa. No niin Norris, meillä on 9 minuuttia aikaa tasoittaa tää peli. Onko just siihen? Ui, tulee vääriä sound effektejä. Norris ampuu suoraan Bensoniin johonkin kaulaan, mihin toi otti. Benson. Mä otan irtopalat nyt. Ja levyillä olla. Täällä olla, just näin. Tullaan lisää äijä. Siis kuinka monta pelaajaa me ollaan levitetty nyt? Mikä Karvaus ja Georgiev torjuu? Ja täyspaine päälle. Nyt saadaan he coachi aloitukset viivaa ja sit lähtee semmonen lämäri tai tammenpäät, että ei oo ennen nähty. Norris. Laittaaks tohon noin? Mä heitän räpylä ylös. Rutta. Nostaako alueella? Ei mihinkään. Ei yhtään mihinkään. Loistava. Norris. Tammenpää. Alueella. Ja heitetään rystypassi tonne. Siellä on Takiksella ja oi. Naatitaan. No niin. Ai. Sieltä kämmen rysty. Rutta ei pääse mihinkään. Meillä on ihan yhtä. Me ollaan ihan yhtä iso kuin Rutta, niin ei pysty tommosilla pikkutönäsyillä. Ja pikkusiirto. Oliko tommonen Wayne Gretzky-mäinen? Sidney Crosby-mäinen pikku kämmen passi ja Quinni painaa Takikset sisään. Ja näin. 2-2. Buffalo Sabres. Kohti Stanley Cupia. Tammenpää. Oisko räpylällä? Ja haetaan. Georgiev. Onko vähän?
Imuttaa. Kyllä mun toiseksi lempiurheilulla ei katsoa on ehdottomasti toi formula, mistä puhuttiinkin. No niin, Tage, heitäs viiva. Hyvä. Ja lämärifeikki. Aika kiva lämärifeikki. Ja tullaan täältä näin. Oisko one-hander? Joo. Lisää tulee. Kuka haluu lähteä? Ja Tage. Oisko viiva? Tage heittää viivaa ja pakki Bayramille. Bayram, ampu. Ei tuu mitään. Ja Toms, aikaa siis sanokaa, että tää Buffalo Sabres ei voita Stanley Cupia. Siis ihan oikeesti. Oho, nyt tuli väärä. Mut siis sanokaa. Kattokaa nyt näitä kuviot, mitä tää kentällä nähdään. Sieltä pikku Bayram. Ja Zucker. Heittää Tage Thompsonille. Ja hyökkäyskin on päässyt ihan uudelle levelille tästä näin. +3 tähän Tammen päälle. 12 minuutissa ollaan nostettu 2 maalin takaa. Pearson. Mutta tämmöstähän se San Joseita vastaan pitää olla. Yksi kuukausi maksaa 500 euroa. 500 euroa. Mystery Master, iso kiitos jäseneksi liittymisestä. Ykkösen ketjun liittymisestä, iso kiitos. Kanavan tukemisesta. Jäsenyydellä näette tosiaan extra contenttia joka viikko. Nyt tulee rystyltä. Miten ei uppo? Zucker, viivan kautta. Ei tästä tohon pakki, tukki. Se mun on pakko sanoa, nyt kun mä oon ruvennut pelaa lätkää taas, niin IRL-lätkää, ne pelit tulee mun uniin. Mä näen jotain ihan ihme skenaariot niin eri peleissä nykyään mun unissa. Ne tuntuu tosi realistiselta. Tänään yönä johdettiin matsia 2-0. Sitten Vihu teki 3-2 ekan lopussa ja sit mä heräsin. Sitten mä olin silleen, että onneksi mä heräsin. Että ei on. Ihan ihmeellistä. No niin, nyt tullaan vaihto. Pitkä vaihto Tammen päällä. No joo, ja coachi on tasava. Hei coachi, älä nyt yhtään niin lähde tulee täältä. Ei. Mä mietin vähän aikaa, että mä sanoin, että hetkinen, että sulla on varaluistimet, millä sä et voi pelata. Miksei sulla ole sit varaluistimia, millä voi pelata? Ilves liigamestari. Oi! Jahana. Ei tästä tohon noin. Take. Ja onko Take takiksella? Me otetaan tohon pikku. Siis miten me nyt yhtäkkiä ollaan näin ylivoimallisia? Miettikää nyt sitä alkukautta. Meidät heitettiin farmiin oikeesti. Coach ei luottanut, coach ei antanut roolia, kolmosparissa painittiin ja ei saatu mitään aikaa. Yhtäkkiä niin loppukaudesta me ollaan oltu ylivoimaisesti NHL niin kuin... Siis hartti, MVP. Siis ei kukaan vaikuta peliin yhtä paljon. Koko aika äijää levyyksiä, sit tulee hyökkäyspää, heitetään vähän jalkojen välistä tosta itelleen ja... Mitä toi pikku paska saavut kiekon pois? Heitä tohon noin. Ja maali eteen. Hyvän näköinen. Omiin mennä. Iso mörkö. Kukaan ei uskalla. Ei tää voi olla niin vaikeeta. Jenner. 3 minuuttia kellossa. Oisko tohon pikku? Kato omista pikku tohon noin. Ja jalkakikka. Laitakikka vielä. No niin, ja heitä suoraan good roll. Mitä mä hyppäsin? Mä ois yrittänyt hyppää tonne. Drysaitelmainen nollakulma. Oli kyllä Tage Thompsonilta joo. Oli kova kuuti. Noniin, 40 sekkaa jäljellä. Maalin johto. Pitää hoitaa tää matsi nyt. Zucker. Celebrini. Bayram. Tuk. Heitäs tohon noin. Tammenpää. Laidasta. Oisko tohon Tagelle? Ei päästä tulee. Heitään laita. Kaknoni. Toffoli. Celebrini. Ja Celebrini. Tuu tänne näin niin jutella. Just näin. Ja tyhjä maali. Onko tyhjä maali? Ja Norris. Norris-kisa. Se lähenee. Näillä otteilla. Me johdetaan jo NHL:n pakkien maalipörssiä. Ja just näin. 26. maali tällä kaudella. 1+2 tähän matsiin. Pikku +4 kolmanteen erään. ei jätää tulevaisuuden saatteesta. Joo, Espoolle ei mennyt kyllä kauhean vahvasti viime viikolla. En oo kyllä pelejäkään kattonut, en tiedä oikein yhtään. Mitä siellä on tapahtunut, iso niitä. Onko toinen? Mitä? Ei vitsi kun aika loppuu, lähti rystyllä toiseen suuntaan. Mut hyvä voitto. Näin. Pikku 2-0 tappio asemasta noustiin. Kuntopisteet 100. Ja joo, Buffalo lähenee kohti sarjakärkeä. Niin sitä pitääkin.
Katsotaan kuka oli vastassa seuraavaksi. 52 pistet 55 peli. 26 plus 26. Rekordi. Ja Washington Capitals olisi vastassa seuraavaksi. Joo. Noniin. Mut nyt meidän pitää ruveta näitä pelejä vähän niinku miettiä just, että mitä me mennään pelaamaan. 19 pelin jäljellä mä tuun pelaamaan näistä about puolessa. Eli meillä on Capsi, Torontoa vastaan mä haluan pelata. Sanotaan, simuloidaan suoraan tää Capsi-peli. Capsi on vähän tylsä vihu, ei mennä tähän näin, eli simuloidaan seuraava ajattelu. Oi Eetu! No morjesta. No morjesta! Kiitos 2,50 sentistä. Iso kiitos Eetulle. Joo, simuloidaan tää Caps-peli, katsotaan miten käy, katsotaan mitä kuntopisteelle käy, tuleeko tehoja. 5-1 voitto! Vaikea voitto. Tammenpää oli vaisu 5-1 voitossa, ai. Eiks botti tehnyt tulosta, mut hei, voitettiin, se on tärkeää. Ja Torontoa vastaan on kyllä pakko mennä pelaamaan. Joo, en tiedä mitä Kärpilkin tapahtuu, Kärpilkin on supervaikeet. Siis mä unohdin laittaa piilarit taas tänään, mun on pakko laittaa nämä lasit päähän. Mä jotenkin nykyään tykkään, mitä nää näyttää. Mä tarvitsin melkein uudet lasit. Tai sit mä rupean pitää 100% piilareita. Mut joo, mä en näe tuota chattia taaskaan. Näin käy kun on soke. Mutta Torontoa vastaan, mun IR-lempijengi. Katsotaan mikä tilanne. Toronto taistelee pudotuspelipaikasta. Siellä on ollut vaikea kausi. Siellä on enemmän häviöitä kuin voittoja. Ensimmäinen erä 2-1 ja me ollaan 4-1 häviöllä Torontoa vastaan. Okei, no tää on selkeä 3 maalin matsi, tästä on vaikea nousta, niin otetaan suora simulaatio tähän näin ja mennään vaan seuraavaa kohti sitten. Onko Eki seuraava Rasmus Ristolainen 55? Hei, kyllä täällä nyt paremmin kuin Rasse pelataan. Onko Rasse tehnyt NHL-urallaan 52 pistettä? Ei oo mun mielestä. Vegas vastassa. Ai että. Katsotaan mitä terveys on hyvin uupunut, ehdottomasti pitää terveyttä lisää. Ja sitten X-Factor-pisteitä saadaan kehitettyä just näin. Ja sitten lisää energiaa. Ei saa olla väsynyt tuohon seuraavaan otteluun mentäisi. Hifki vai Jokerit? Kyllä mä Hifkin otan, jos jompikumpi noista pitää valita. Sitten Vegas Golden Knights. Katsotaan mikä tilanne kolmoserään mentäessä. Kolmanteen erään. 3-1. Okei, ei mennä tähänkään. Tosiaan, jos on selkeät pelejä kolmansia eriä, niin sit vaan kun mä puolet pelaan tästä loppukaudesta, niin sit vaan mieluummin simuloidaan noi seuraavat pelit. Mutta tää on just, mä haluun vähän nopeammin sinne playoffeihin. Tosiaan kun tässä NHL runkosarjassa ei oo ihan liikaa tapahtunut, sen takia mä nyt ruvennut enemmän simuloimaan näitä pelejä. No San Jose uudestaan, San Joseet vastaan ei mennään suoraan päivällä eteenpäin. Siis toi on vähän tyhmää, että jo San Joseesta voitto. Mut kattokaa, simulaatioissakin voitettiin Washington 5-1. No hävittiin Torontolle, mutta sitten voitettiin Vegasi ja voitettiin San Jose. Tasasta työtä. Mun botti ei ole kyllä tehnyt tehoja näissä otteluissa. Tää on nyt vaikea sen Norriksen kannalta, kun simuloi näitä matseja. LA Kings vastassa, yksi mun lempi NHL-joukkueesta IRL:ssä. Onko vieraskamppailu vielä? Katsotaan mikä tilanne kolmanteen erään mentäessä. Joo, Espoo ei ole tehnyt oikein maaleja. Se on huomattu. Noniin, 2-1 johto viimeiseen erään mennään hakemaan Kingsistä nyt voitto kotiin. Ansei Kopitar. Onko NHL-uransa viimeinen kausi? Onks WhatsAppissa Eki Fanit-kanava? Oho! En mä edes tiennyt tommosesta. Huikeet. Joo, mulla on vaan Discordi oma tekemä. Onpa nätti toi Kingsin keskusta logo tossa. Kattokaa nyt kun hieno toi on. Mä sytyn. Heitäs tohon noin. On nätti. Milloin Kings on tullut tommonen? En mä voi pitää näitä laseja. Mä lopetan lasien käytö. Pelkkää piilaria jatkossa. Sukkeri. Nyt tarvitaan tehoja. Ollaan monta peliä nyt oltu miinuksella. Ai, Tammenpää ei oo tehokas, Kempe. Mut onneksi pää Tammenpää on. Niitä siinä aiheutettiin vähän painet Kempelle ja ei pääse. Et just näin. Ja tukki laidasta. Tukki. Sukkeri. Ja aika hyvä passe, mutta Kemper torjui. Meillä oli vaikeuksia tuossa pari jaksoa sitten tehdä tuolle Kemperille pönttöön, niin nyt paikataan ne virheet. Kemper, hyvä. Noniin, ja sitten nostetaan laidasta. Hyökkäävä kova naamapakki, kyllä te tiedät, että me ei peruuta. Me mennään God Chance. Heitetään Thompsonille tuohon keskelle. Tage. Rystyllä alakulmaa, mutta ei uppo. Otetaan vaihto. Näytät viisaamalta lasit päässä. No musta ei saa viisasta kyllä mitenkään.
Ei sen puolella. Yksi esimerkki, sieltä tulee Kempe, ja Kempe, ja Kempe! Kypäräkin putoo. Kuka on seuraava uhri? Kävelee mua kadulla vastaan, niin kannattaa mennä tien toiselle puolelle, että silloin mä voin tehdä jotain tahallista. Oh my god. Byron, heitäs tohon noin. Laitaan sukkerille. Sukker, vasemmalta. Alex Tukille ja Kemper torjuu, iso koppi. Tehdään. Moori. Ja kansei kopitar, ei haittaa vaikka äijä viimeinen kausi, niin täällä ei ole respektiä. Noniin, ja Kemper torjuu. Se oli viimeksikin toi Kemperin räpylä, niin ei meinannut mennä. Haluatko se lähteä? Et uskalla lähteä. Hemmetti. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella, voitte tai kuolema. Miksei EA tee NHL PC? No olisi nätti, jos tekisi joo, mutta niin ei olekaan tarpeeksi pelaajia. Kai ne tekisi, jos se olisi business-mielessä kannattava. Noniin, mutta tässä on silleen chilli tilanne, että me johdetaan kuitenkin maalille. Mun ei nyt ihan mitään ihmeellisiä edes tarvitse tehdä tässä näin. Mutta kyllä täytyy niinku rehellisesti sanoa, että kyllä mä mietin aika paljon omaakin napaa tässä. Me tarvitaan se Norris. Me tarvittaisiin se Norris Trophy. Niin me tarvittaisiin siihen pisteitä nimenomaan. Tage Thompson. Mutta se voi just olla nyt jatkossa. Mä oon aika hitaasti mennyt tätä kautta eteenpäin, just joka matsis, joka jaksossa joku 5 peliä. Mutta meidän on pakko ruveta vähän niinku kasvattaa sitä tahtia, millä me mennään nämä jaksot. Niinku, jaksot pysyy saman pituisina, mutta just, että simuloidaan enemmän matseja. Niin saadaan tota uraa niinku enemmän eteenpäin. Ja mäkin oon ehkä venannut, että tässä Bia Pros tulisi tiedätkö jotain tarinaa pelin sisällä enemmän. Celebrinen kanssa päästäisiin niinku jauhaa johonkin nakkikiskalle tai jotain, mutta ei ole tullut semmosia. Välillä jotain keskustelua ja coach laittaa samoja haasteita, niin sit siinä tapauksessa niin meidän pitää vaan itse mennä tätä uraa enemmän eteenpäin. Mutta nythän on playoffit tulossa kohta. Playoffithan mennään aina. Ja se on... Playoffit on jännittävää aikaa. Kuka meidän jengi voi estää? Ollaan nyt ihan rehellisiä. Kattokaa tätä meininkiä. Sinne matala kuuli. Kempe. Torjuu kulma. Tukki. Thompson. Hyvän näköistä. Kyllä jengi ja Kopitar. Onko seuraava? Vähän tuli polveekin siihen. Onko aika likainen Tammenpää tänään Askissa? Huhhuh. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is time. Nyt on maaliaika. Nyt on maaliaika, niin kuin Pulju sanoi. It is time. Ja nyt tuli muuten pitkä kiekko. Jep. Heikko avaus tekemistä. On Tappara ollut tosi kova liigas. Kyllä niin kuin objektiivisesti niin on ollut liigan paras joukkue tällä kaudella. Thompson vastaa Byfield, mutta Thompsonhan hoitaa näin. Heitetään. Onko lätty tonne? Oi, nyt mä hain semmoista Erik Karlsson-maista lättyä omista läpäriin. Se oli kyllä vähän huono. Otetaan suoraan tohon noin Tagelle. Ja Tage nostaa. Tage laidasta sisään. Tage Thompson. Jättäisikö tohon? Hyvä nousu multa. Mä vedän rystyltä. Ja riparit. Nyt pitää mennä nopeasti omiin, niin just näin. Mutta meillä on hyvä paikkaus. Meillä on pelaajat oppinut tässä kauden mittaan, että silloin kun Tammenpää nousee, niin silloin pitää paikata. Me tullaan riskillä tohon noin, antaa pikkukiva. Ja mitä? Lämäri pöksyystä, terve! Aika seksikäs. Onko ylimielinen? Tossa vähän karkkirahaa. On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Et toi äijä aivan elukka! Siis lämäri feikillä, herran jestas. Eetu, iso kiitos 2,50 sentistä jälleen kerran. Eetu antaa hyvää karkkirahaa. Minkä karkki? Mikä on teidän lempikarkki? Mulla on ne Haribo tuttikarkit, mä oon tykännyt niistä. Ehkä mä en kyllä vanhempana tykkää samalla lailla. Otetaan takas. Se oli tosi pitkään kyllä mun lempikarkki. Nykyään niistä tulee vaan huono olla. Lasketaanko suklaa? Mä oon ruvennut syömään suklaat. Hei, tuleva huippu-urheilija. Ei tommosia saa syödä. Laitas Norris tohon noin. Aika kivan näköinen. Ja takatolppa. Ja Kemper torjuu. Fiala. En oo vuosiin pelannut lätkää, mut sun inspiroimana piti käydä hommaamassa taas luistimet. Tuven parasta kontsaa, huomaa, että pidät duunista. Siis toi on mulle ihan super tärkeä kommentti, että mun inspiroimana joku on niinku mennyt pelaa lätkää niinku oikeesti. Siis ihan siis sairasta. Iso kiitos Lusender 5 eurosta ja kiitos kans ihan törkeän nätistä kommentista. Ja kyllä, tykkään, rakastan duunia. Iso kiitos. Miten meni lätkäkenttä?
Heitäs tohon noin. Benza. Tää on hieno laji. Tää on maailman hienoin laji. Ja sieltä. Jenner. Sainko mä taas toisen syöttöpisteen muuten? Mä en nyt muista, laitoinko mä ton avauspassin tohon noin. Lucy Duder. Come on. Jos olisin NHL:ssä, niin jättäisin välistä Buffalon pelit. Just joo. Noniin. Hei. Kentä 4 minuuttia kellossa. Otetaan tosta noin. Hyvä levi. Otetaan Byfieldi. Ei mihinkään. Tuu tänne ne. Tuu tänne ne. Noniin. Mut kyllähän jos puhutaan diippejä hetken, niin siis se, että mä pystyn tekemään duuniksi tätä, eli pelata, aina iso intohimo lätkä, 2 isot intohimoa, mä pystyn yhdistämään nää, niin ihan niinku... Niin. Toivottavasti pystyn tekemään tätä niin kauan kuin mahdollista, ja sehän on loistavaa, että tykkäätte ja kannatatte ja supportatte tätä kanavaa, että se ottaa itteekin. Itteekin niin voi tehdä enemmän kontsaa jatkossa, ja hommat pysyy full timeina. Mennään. Moori, heitäs tohon noin. Jai. Häkissä. Jos Kings on lempijengi, niin se on ihan fine. Mä hyväksyn kyllä Kingsin. Kyllä mun mielestä Kingsissä on fiilistä. Se on itellekin top 3 jengi. Mulla on just itellä, siis ennen tota Bia Pro Streamia, niin löysin takin taskusta. Nyt näkyy aika huonosti. No mut siis Seattlen matsilippu. Mä olin tää takkipal pari vuotta sitten siellä Seattles. Olin jäänyt tänne taskuun. Niin Seattle on kanssa oma lemppari. Niinku Toronton jälkeen niin Seattle ja Kings ja mulla on niinku 2-3 ATM. Haisee takikselle, mutta ei löytynyt. Greenway. Dvorakki. Hienoa. Otan tohon noin. Hyvä on. Kings on hidden game joukkue ja NHL:kin haastaa oikeesti mestaruudesta. Siellä on vanha joukkue, mutta on niinku tosi tasapainon. Pitäis vaan välttää se Edmontonin niillä sit playoffissa. Mut lännessä on vaikea päästäkin sinne poffeihin. Bullava. On se ihan hyvä. Näin! Hei, 4-1 voitto. Aivan loistavaa. Siis täällä takissa on jotain muutakin. Mikä salaisuustakki tää on? Mulla ei ollut tätä... Niin, no täällä on näitä Seattle-juttuja. NHL25 Community Day. Eki Creator. Onko se että johonkin? Näin. Hei, meillä on pari peliä enää jäljellä tätä objektivea. Mähän saan melkein tän tehtyä, vaikka mä oon simuloinut näin paljon pelejä. Loistavaa. Mutta tää just meinaa sitä, että silloin kun me ollaan käyty pelaamassa, niin ollaan dominoitu. Voitais itse asiassa, me ollaan tässä jaksossa simuloitu niin paljon näitä matseja, että me voitais pelaa nämä 2 viimeistä, niin haettais varmasti toi objektiven saaminen nyt niinku maaliin. Coachin tavoite, eli siirry 2 ylivoimaan, joka me saatiin viime jaksossa läpi. Mutta se ei jotenkin, siis en tiedä lagaako tää peli vai miksi mulle ei, miksi sit loppujen lopuksi se ei mennyt läpi, että ei, kuka tietää tästä pelistä. MP Oilers. No Oilers on vähän... Leon Draisaitl ja Connor McDavid. Team McDavid Draisaitl. Se pitäisi nimetä uudestaan se joukko. Anaheim Ducks vastas. Ducks on ollut siis yksi viihdyttävimmistä jengeistä tällä kaudella NHL. En tiedä mitä olette itse mieltä, mutta mä oon kyllä digannut siis ankkujen pelistä ihan sikana. Supernuoria äijiä, semmoista tosi fresh peliä. Modernia lätkä. Kiva seura. Ankato Poffeista tällä kaudella. Mikke vielä takas loukista jo. En tiedä onko se jo. Ei taida olla vielä. Ja 4-1. En mä kyllä varmaan tässä pelissä. Siis jos me johdetaan 4... No, käydään itse asiassa pelaamassa ihan nyt sen takia, että mä saan sen tavoitteen läpi. Oli tosiaan nyt tää ja seuraava peli vielä. Niin mä käyn tekemään jonkun 1 tehopisteen tähän näin. Sitten käydään pelaa se vikapeli, niin sitten me saadaan tää haaste jälleen kerran läpi. MP Colorado. Toronto on NHL paras joukkue tällä hetkellä. Toronto on kyllä niinku paperilla kannusuosikki. Siellä toimii joka osa-alue. On ykköshyökkääjä ja ykköspakki. Ne on saanut NHL ihan parasta maalivahtipeliä tänä vuonna. Ja nopeut ympäri jengiä. Sitten on semmosia playoff-rouhioita ja kokemusta. On vähän Lehkosta, on vähän Brent Burnsia.
Mulla oli sama viime vuonna. Mulla oli Colorado mun suosikki playoffeihin mentäessä. Ne petti niinku mut ihan täysin Dallasia vastaan. Mä otin paljon enemmän. Ai. Tuona vuonna näyttää vielä paremmalta. Huono boksi. Todella huono boksi ja coach ei ole tyytyväinen. Torontolla on ihan ok tilanne. Nyt on viime aikoina mennyt paljon paremmin. Vaikka viime peli hävittiinkin Montrealille rankkareilla. Mutta oli pari isoa voittoa. Ida 1. Carolina tuhottiin ihan täysin. Torontolla on mennyt asiat positiivisempään suuntaan. 7 minuuttia. Come on. Me tarvitaan tähän peliin se 1 piste nyt coachia varten. Pakko saada se. Terry laidasta. Hyvä on Daali. Laitas tohon noin. Sitten mennään. Laita. McLeod. McLeod laidasta. Ei pääse. Selväkö? Jenner. Heitäs tohon noin. Ja Daali. Ja viivasta tulee. Dostal torju. Piti lähteä kokeilemaan. Dostal taitaa olla loukis IRL. Se on paha menetys. Paha menetys ankoille. Toronto Colorado olisi törkeän näytti. Oot paras tubettaja. Iso kiitos. Jännä miten Landeskog paluu sut joukkueen täysin uuteen uskoon. Jep, samaa mieltä. Mut kyllä iso juttu mitä Colorado on tehnyt on hommaa Woodit maaliin. Georgiev ja Annunen pois ja sitten Woodit tilalle, niin kyllä on homma toiminut. Ja se hyökkäys nyt on aina ollut ihan käsittämättömän hyvä. Tarvitaan vaihtamaan aivan hapoilla. Pakko mennä vaihtoon. Mutta tosiaan nyt jos mä mietin niitä mun kuntopisteitä, niin mun on pakko saada nyt 1 piste tähän näin. Tosiaan kun pelataan vaan 10, niin kyllä coachit tulee aika paljon miinusta, jos tähän ei tehoja tehdä. Ja mä en, tietenkin siinä tapauksessa, jos mun tietokone olisi tehnyt tehopisteen, niin sitten me saadaan varmaan ihan hyvin niitä, mutta ei voi luottaa siihen. Pohling heittää syvä. Ja ollaanko eka täällä? Ollaanhan siellä. Ja kuka mitä ihmettä? Okei. No niin. Ihan uskals lähtee. Aika harva uskaltaa. Aika harva. 25 vielä. Ei, älä nyt mun numerolla tuu. Mun pitää vieläkin antaa Bayramille se Rolexi, niin mä saan se 25. Tosta noin. Ota siitä niin. Pohling vaan huutaa, että... Mut hei, respect kun lähti kokeilemaan Tammenpäät vastaan. Respect. Ei joka jätkä uskalla. Onko Suikkanen polkenut polkupyörää koskaan tässä rakennuksessa? 4 minuuttia, peli loppu. Okei, no nyt tästä pelistä ei saatu kuntopisteet, mutta saatiin hyvä tappelu voittaa. Hyvä taklaus tohon. Oli viihdyttävä vatsi, vaikka vähän aikaa oltiin vaan kentällä. Okei, mä tarvin 4 kuntapistettä vikaan peliin. Toi kyllä onnistuu, kunhan mä saan niinku plus 90. Et toi on ihan tehtävissä ja viimeiseen peliin. Mutta siinä vikaspelissä on pakko käydä pelaamassa. Ja sen jälkeen onkin vaan 10 peliä jäljellä tätä kautta. Eli tosta vielä viimeinen peli sitten tähän jaksoon. Me ollaan kyllä menty vaan 35 minuuttia liveen, niin ehkä me voitais vetää joku siihen päällekin. Mutta katsotaan, miten menee. Me ollaan siis 46 voittoa. Herra jestas, mennään kattoo tilastokeskus, joukkueen sarjataulukko. Me johdetaan ihan ylivoimaisesti Atlantia. Ja me ollaan koko liigan jaetulla ykköstilalla Winnipegin kanssa. Nyt oikeasti se President's Trophy kotiin Buffalo Sabresille. Kuka olisi uskonut tämmöiseen dominanssiin? Ei pääse Edmonton ja Florida playoffeihin. No mitä te luulette? Hei, 2 isoa. Mikä on molempien tilanne? Kyllä molempien pitää suorittaa. Mä oon enemmän huolissani Floridasta. Barkko veitu koko kaudella isoin loukkei, niin... En tiedä. Länsi on vähän pahempi, mutta kyllä mä nyt silti luulen, että Edmontonilla on viime kausinakin ollut vähän vaikeuksia tähän alkukaudesta, niin kyllä mä luulen, että ne nousee sieltä. Vaikka puoliväkisi. Team McDavid Draisaitl, mutta nyt. 3. erään vikapeli tätä haastetta, jonka mä suoritin jo kerran. Niin nyt hoidetaan. Me tarvitaan 4 kuntopistettä tähän matsiin, ton 65 yli. Se jattun 8. Mä luulen, että tosiaan, että mun pitää kuntopisteet saada yli 90 tässä matsissa. Eli pari pistettä tarvitaan. Ja mä oon boksissa! Tuomari! Mitä tää nyt on? Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Anna kakku, anna sakkoa, saatana.
Buffalo Sabres ikinä ollut noin korkealla NHL-debutti Tammenpäätä. Jep. Ja mikä on ollut vielä niin kuin tää tarina tästä näin. Eli puolesvälis kautta mehän oltiin siellä playoff-viivalla. Mä puhuin niistä Benny-betseistä, että mä teen Benny-hypin, jos me päästä playoffeihin. Ja niin vaan niin kuin... Siis niin vaan on tulosta yhtäkkiä tullut. Eli niin kuin viimeiseen, sanotaan 30 matsiin, niin me ollaan oikeasti voitettu joku 25 joukkojen kanssa. Ja sen takia me ollaan niin korkealla, missä me ollaan tällä hetkellä. MP Pittsburgh. No Pittsburghin viimeinen kausi tänä voi varmaan pärjätä. Ja sitten tulee 5 plus vuotta pelkkää synkkyyttä. Siellä on huonot prospektit ja legenda vannukset hävii, niin mitäs ne voi tehdä? Hei, miten mä nyt pääsen pois täältä jäähyaitiosta? On ollut Pantteri kesy ilman Barkovia, samaa mieltä. Mutta kyllä siellä on aika syvä nippu ja kautta on paljon jäljellä. Tammenpää, laita. Ui, nyt mä menin muuten väärään reitti. Hainko vaan extra niitin tuolta noin? Mistä tuolla sitten jutella? Taylor Hall, Boston. Kyllä ei me nyt Bostonille hävitä, hei. Mulla on Toronto-fanina kuitenkin pikkasen hampaan kolossa Bostonia kohta. Aika kiva kämmenfeikki siihen niin, mutta Jeremy Swayman. Omasta mielestä NHL:n niinku... Jos mun pitäisi nimetä NHL-veskareita, niin Swayman on ihan heittämällä mulla top 5. Vaikka viime kausi olikin heikko, mutta tällä kaudella taas näyttänyt mihin siitä on. Ja parempi joukkue edeskin vaikuttaa. Niin rauhallinen Swayman pöntössä, se tykkään ihan sikana. Yksi lempi niinku maalivahtina ihan mun lempiveskarit kattoo. Silmätestiltä. Eikö se ollutkaan niin, että Benny hyppi, jos et voita President's Trophya? Jaha! Pikku niitti siihen. Siirretäänkö täällä tolppia paikkoja? 15.30. Byron. Jenner. Heitä salakerran kautta. Ja Tammenpää. Pikku jalkafeikki ja jalkojen välistä itelle. Hienoa. Heitäs tohon noin. Perro. Laidasta. Nyt mä lähden nyt nostaa vähän riskillä. Mut mulla on ollut hyvää tekemistä hyökkäyspäähän. Kun mä pääsen tonne, niin jos pääsen maalipaikalle, niin on iso luotto, että mä kyllä ratkaisen tämän pelin. Poitras. Alueelle. Mulla on vähän hapoa nyt 40 sekuntia. Jalka painaa. Pitäis päästä Jenner. Tohon noin. Mä heitän laitaan läty ja sit mä menen vaihtoon. Ja vielä niinku täytyy antaa meidän GM. Annetaanko GM:llekin pienet uploadit? Siis ihan oikeasti. Mitä meidän GM teki trade deadlinella? Hommas joukkueeseen David Perronin neloskenttää. Hommas Jennerin kolmoskenttää. Hommas hyökkäyksiä semmoista hyvää syvyyttä. Meillä on niinku 3 tosi tasasta kenttää. Joo, ei oo tähtiä. Tage Thompson nyt on aika hyvä. Semmonen stara, mutta ei oo semmoista selkeät ykköstähteä. Mut tosi tasapaksu jengi. Ja sit puolustuksessa tietenkin on Daalinia ja on Tammenpäätä ja on Bairamia ja Poveria. Puolustus on loistava. Ukko-Pekka Luukkonenkin on ottanut ne ykkösveskarit tonti hyvin haltuun tuolla pöntössä. Ja sieltä niin Tammenpää pitkällä jalalla. Noin, viivan kautta heitetään tonne one-timer. Bairam ampuu mut Korpisalo. Eihän siellä ole Swayman kuin Korpisalo maalissa, hemmetti. 1 kiinni korppari. Imuri. No niin. No Blitzfield on aika ylivoimainen liiga. Vai mitä se nimi sanotaan? Se mä siis sanosta. Tosta noin. Hienoa. Nyt mä jotenkin liikaa menosta. Nyt pitää vähän ottaa malttia puolustuspelin kanssa. Pitää kuitenkin muistaa, että sit kun mennään playoffeihin, niin en mä voi vaan pelaa näin hyökkäävästi. Playoffit on kuitenkin eri maailma. Jokainen virhe sit kostautuu omissa pakintoontiltaan. Nyt aika vähän Norriksen kirtla silmissä. Mutta toisaalta, me ollaan viime aikoina kyllä voitettu pelejä, kun mä oon pelannut näin. Että miksi ei pelaisi näin? Jos toimii. Eihän silloin väliä. Pelipaikat on hoki. Jengi paikkaa, kun mä menen tonne noin. 9 minuuttia peliä. Kiiki, ampuu. Ei voi olla! Tuomari, hei! Missä täällä on erotuomari-tarkkailija? Tuomari. Mistä täällä on erotuomari-tarkkailija? Onhan se nyt selkeä potkumaali tosta noin. Luukkonen jää tohon, Tage ei pura, mäkään en saa purettua. Ja tuleeko sakka pikkupotkulla?
Johtaako se muuten maalipörssiin vielä IRL se Bostonin vedä kuka? Giiki. Giikihän johti tosi pitkään maalipörssi. Mitä tapahtuu? No goal. Kaunistaa. Hienoa. Just näin. Ja sitten. Mitä se on jo omissa? Tuomari hylkäs maali. Mittelstad. Annetaan tuo pikku kiva. On nättiä, on kaunista. Ja laidasta. Pikku. Back and forehand. Ja tulla laidasta. Ja korppari. Aika kivalla mailalla otti. Tage on siellä riparilla, mutta Korpisalo. Annetaan vähän. Ota tosta noin. Ota tosta vähän poikkari. Ja coachi. Pitäisikö sun kasvattaa hiukset? Taklaukset. Me johdetaan Buffalo ihan ylivoimaisesti. Tage Thompsonkin on ollut kyllä fyysinen. Koko Buffalohan hei. Buffalon pahat pojat. Buffalo johtaa koko NHL taklauksessa. Bayrami. Ja Kutia tulee. Ja Quinni. Oi! Ja siellä lepää. Kaunista. Hieno aloituskuvio. Sinne pakille Byramille. Byram laittaa pikku pakki. Lämäri lähtee. Riparit sisään Quinniltä. Sieltä perseen kautta. Ja ai että. Ja näin. Saatiin se piste. Saatiin se johtomaali. Tätä se just vaati. Ja lisää tulee. Heitetäänkö syvä? Matala vaan sinne. Korppariimet. Korpparilla on aina ollut ne pöksyt vähän vaikeat. Tiiki. Laitaa Pasternakille. Ja Mittelstad. Kun leviää. Lisää vaan jengiä levyiksi. Norris. Benson laidasta. Nyt on hyvän näköinen. Ei me nyt mitenkään päästä, hei. Taistellaan sit President's Trophysta. Meillä on nälkäinen joukkue. Kaikki on ihan primessa. Me ei päästä Buffaloon mitenkään tähän peliin mukaan. Luukkonenkin näyttää siellä pöntössä, että voi ottaa spagaatis jo valmiiksi niinku nivusillaan. Kiekkoon kiinni. Ja näin. Nyt tarvits vaihtaa. Mulla on minuutin vaihto ollut. Otetaan vaihto tähän näin. Jep. Mulla on kyllä aika hyvin vihreät vielä, mutta hyvä pitää vaihdot suhtkot pieninä. Meillä on hyvä pakisto. Me voidaan peluttaa 3 pakkiparia tiivillä vaihoilla. Six minutes remaining. Sieltä Benson, hyvän näköinen. Norris, laukolla. Lauko. Mä tuun perseellä vetää lauko. Just näin. Ei mitään asiaa sieltä niin. Mä oon tehnyt vaan squatteja salilla. Semmonen perse, että siitä ei noin vaan tulla ohi. Tosta noin. Aika kivan näköisesti. Hienoa. Ja keskeltä. On kaunista. No okei, vähän jää piippuun nyt. Byram. Ja Kutia. Okei. Toinen peli putkeen, kun joku uskaltaa lähteä. Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaa niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mun kanssa. Ja siitä pikku etusuora. Oikealta. Anna tohon noin. Ja etäs vähän alakoukkuun välillä. Ei! Nyt! Vitsi, tää on ihan... Mitä? Nyt meinas käydä vahinko. No, ei mitään. Nyt otettiin vähän itekin osuvaa, mut... Loppujen lopuksi saatiin hommat hoitoon. Noniin. Kestääks Buffalo loppupeli? 5-4-3. Ja sieltä 4-2. Kaunista. Loistava voitto. Mulle 0+1 tappeluvoitto. Riittääkö se kuntopisteissä? No riittäähän se. 65/65. Nyt toista kertaa putkea saatiin tää kakkosylivoimahaaste läpi. Jos tää peli nyt oikeasti antaisi mulle tämän haasteen jälkeen sitten jonkun muun haasteen, niin se olisi niinku oikeasti kyllä tosi kiva juttu. Eikä vaan, että laittaa tätä samaa kerta toisensa jälkeen. Peliä, hei, kautta on 10 peliä enää jäljellä. Ja agentti. Erinomainen pelaamisen viime aikoina on tuonut sinulle paikan kakkosylivoimassa. Nohan se piti olla jo aikoja sitten. Valmentaja tietää, että olen ylivoiman moottori. Siis oh my god. No niin, mitä... Nyt mä oon 2 kertaa putkea tehnyt tämän saman haasteen läpi. Joko tää nyt laskettais? Vai mitä EA? Simuloidaan seuraava matsi. Katsotaan mitä tapahtuu seuraavaksi tämän jälkeen. Heittäkää mut se coachi office. Mulla on coachille vähän asia. Ei tuu mitään haastetta. Detroit. Okei. Hei, pelataan Detroit vielä tästä näin.
Pelataan 3 Detroittia vastaan ja sitten on 9 peliä kautta jäljellä ja sitten siitä on hyvä jatkaa sitten ensi jaksoon, jolloin me lopetetaan runkosarja. 3-2 johto vielä Detroit Motor Cityä vastaan. Ei ole enää seksikäs jengi, kun ei ole Datsuki, Zetterberg, Lidströmiä kumppaneita, mutta mä oon aina pitänyt niin kuin Detroitin brändiä. Siis ihan toi niin kuin logo, brändi, niin NHL niin kuin hienoimpana. Tai ainakin top 3. Siis toi on ihan käsittämättömän nätti toi siipi. Toi punavalkoinen. Toi jotenkin niinku... Sitten aikoinaan siellä oli Datsukit ja Zetterbergit, niin mä ymmärtäisin ihan täysin, jos jengi olisi Detroit-faneja. Larkki. Tähän noin. Sideri. Detroit ei oo hajuta ja mauta niinku mä monesta jengistä sanon. Hyvä. Nopea vaihto tähän näin. En tiedä, nouseeko ketään Jokereidenkaan liigaa ensi kaudeksi. Se Jokipojat ois varmaan realistis. Noniin. Ja Queen laidasta. Hieno on. Tää on meidän Benson, Norris ja Talbot torjuu. Hyvän näköinen kämpää. Ja lisää. Onko 3. peli putkea tappelulla? Se olisi jo ihan sairasta meininkiä. Mut pitäähän hei, kova naama pakki, niin pitäähän meidänkin niinku elää sillä meidän nimelle välillä. Koko kauden meitä on vähän vältelty, ei ole liikaa jengi uskaltanut lähteä tappelemaan, mutta viime aikoina respektit vastustajalle, että yrittää vähän antaa Buffalolle kampoihin. Siellä on selkeästi ollut NHL-käytävillä puhetta, että nyt Buffalolle pitää tehdä jotain. Jaha! Talbot ihan levy. En mä tiedä, että tässä pelissä voi ajaa edes veskaria tolleen. Mitä helvettiä. Ota siitä niin. Ja Kasper. Nyt on ollut aika likainen Tammenpää tää jakso. Hemmetti tää. No ei haittaa, vaikka väliin vähän vaikeeta. Lisää päitä kokoelmaan niin sanotusti. Just näin. Oli muuten ihan pirun nätti toi taklaus. Pakko vielä. Kattokaa nyt kun Cam Talbot levii. Tullaan täältä näin ajamaan. Voidaan me tappelukin tietenkin katsoa uudestaan. Oli tää aika nätti. Ne oli täältä näin. Tullaan Talbotilla kiekko. Oi. On liikasta. Älkää ikinä tehkö noin IRL. Oh my god. Veskarilevyys. Huhhuh. Eki Rantanen. Onko Mikko Rantasen joku kadonnut sukulainen? Vähän samoja otteita kyllä kuin Mikolla NHL:ssä viime kaudella. Mikä Mikko on tullut? Kun on grinderi. Ja sieltä niin koppilevy. Lisää tulee. Nyt on tunteita tässä matsissa. 3 tappelua tähän näy. Käsittämätön jakso ollut. Chinotti. Koppi. Laidasta. Ja tän ottaa Uukko-Pekka Luukkonen kiinni. Juuri näin. On kaunista. UPL. Ja sieltä Tammenpää. Backhand forehand. Ja siihen takaviistoon on kaunista, mutta ei ole Norriksen samaa hanaa kuin Landolla. Pitäis keksiä joku toinen vitsi. Mä oon sanonut tota samaa juttua ihan liian kauan ja sinne leviää. Eikin jos oot alkanut kannattaa Torontoa, niin sulla on oikeus vaihtaa pois johonkin toiseen joukkueeseen. Onko näin? Onks tää ihan legit juttu, chatti? Et jos aikoinaan ruvennut kannattaa Torontoa, niin on oikeus vaihtaa joukkuetta. No mut kysymys kuuluu, mihin mä vaihtaisin? Mihin mä vaihtaisin, jos ei Torontoa? Power. Ja räpylällä. Tolpassa. Mitä ei uponnut? Monesti. Greenway. No toi pistetehtailu kyllä tässä jaksossa vähän. Ei oo siis omasta puolesta, mutta ihan niinku... Miettii, kun paljon simulaatioita ollaan jouduttu vetämään, niin... Silleen on vähän laskenut, että... Mä tuun varmaan tällä kaudella saamaan joku 60-65 pistettä. Tuleeko se olemaan riittävän Norrikseen? Jollain 30 kaapilla ja NHL jäähypörssi ja taklauspörssi ykkösenä. Se tulee olemaan siinä ja siinä, mut sieltä. Oven Power, toinen syöttöpiste. Mä edelleen arvostan sitä, että sä oot varastanut mun numeron. Me tullaan neuvottelemaan tästä lisää. Mutta kuitenkin sinne niin Poveri ja kiekko on repussa.
Johonkin, missä pääsee poffeissa ylös ekasta kierroksesta. Viime vuonna Toronto oli toisella kierroksella. Mä en katso tätä ekan rundin vittuilua enää. 2-3 Toronto oli ekat kierrokset pois ja 2-5. Hei, 2 viimeiseen 3 vuoteen. Nää ekan rundin memet on ihan nähty jo. Nää on ihan nähty jo. Jalkojen välistä. Pikku syöttö, huhhuh. Ja Greenway. Colorado, hyi. Glory Hunteriksi vaan. Onks mä niinku puolet suomalaisista Florida-fani? Florida-faneja on tullut niinku ovista ja ikkunoista ja mummojen sänkyjen alta ja ihan joka paikasta viime vuosina. Yllätys. Että te voi vaan ruveta kannattaa sitä jengiä, joka voittaa. Se on ihan supermälsää jotenkin. Hemmetti. Hyvä on. Malesti. Pikku kudil tohon noin. Hybridifaneja ei voi arvostaa. Just näin. Sitten jos sä oot se Buffalo-fani, sä katot sen 15 vuotta putkeen, kun sun jengi niinku ahistaa sua, masentaa sua, ei pääse ikinä playoffeihin. Ja sit sä oot niinku sen jengin mukana. Sä oot niinku naimesissa siihen sun joukkueeseen. Tietenkin, jos on erittäin huono suhde, niin sit voi hakea sitä eroa, mutta niinku häritapauksissa. Pitää olla lojaali. En tiedä, puhutaanko me lätkästä enää. Kai me puhutaan. Hyvä on, 2 maalin johto. Loistavaa tekemistä. Tammenpää muuttunut Sean Ivoryksi. No koko kaudenhan täällä ollaan mähisty, mutta tää on ollut kyllä ihan spessujakso. Mut ratkaisuhetket. Haetaan niitä asetelmia ennen pudotuspelejä. Ja kyllä niinku ensi jaksossa tulee tosi ihan niinku käsittämättömän iso. Saadaanko me President's Trophy? Norristahan me ei tiedetä ennen kauden jälkeen sitten, mutta kuka tulee meille vastaan pudotuspeleihin? Nyt tämän jakson perusteella me ollaan käytännössä varmistettu se. Meillä oliko me 46 vai 47 voittoa? Sehän riittää jo playoffeihin. Ja vielä nämä pisteet. Tästäkin on tulossa voittoja. Ei munkaan tiimi ole pärjännyt. Tänä vuonna saattaa, mutta sanoisin, että ihan turhaa poffeissa. Poffeissa on ihan turha ottaa, mitä edes kokemus puuttuu. Mikä sun joukkue? Vaiha Vegasiin. Jees, mulla on kyllä tuolla yksi Vegas-paita tulossa tällä viikolla postiin. Se piti tulla jo viime viikolla. Siis kun tilaatte Jenkeistä yhtään mitään, esimerkiksi Mitch Marnerin pelipaitaa, niin se voi sitten tulla jonkun triljoonan eri postin kautta. Että kannattaa varaa aikaa, että siinä voi mennä joku kuukausikin. Tohon noin. 15 pot ankkoja. Siis ankat oli ehkä eka jengi, mistä mä oikeasti nuorena kiinnostuin. Ihan Teemu Selänteekin takia silleen. Kun oli superjunnu ja 8V ja Teemu voitti silloin Stanley Cupin, niin totta kai silloin seurasi Anaheimia. Tai ne kiinnosti tosi paljon, mutta ei sit. Se Anaheim on ihan hyvin voinut olla mun jengi, mutta ei sydän lämmennyt. Sitten tuli sininen lehti ja sydän lämpesi ja kuka tietää minkä takia. Sen takia ollaan särjetty meidän sydän miljoona kertaa ja se on mitä se on. Ei voi mitään. Se mestaruus tuntuu paremmalle kuin on lojaali. Just näin. Mut hei, loistava jakso. Hyvää tekemistä tänään, hyvää puhetta chatista. Kiitos paljon superchateista. Ensi viikon ensi viikon maanantaina jatkuu livet. Silloin tämän runkosarjan loppu. Katsotaan vielä, onko tässä lopussa yhtään mitään tämmöistä, mitä voidaan käydä läpi. Meillä on 63 peliä 56 pistettä. Tosiaan taistellaan NHL kärkipaikasta ja vielä tähän näin puolustajien pistepörssi. Kuinka kaukana se Norris on ennen viimeistä jaksoa? Koko liiga. Sitten katsotaan puolustajat, missä on Tammenpää. 56 pistettä. Morrisilla on 30 pistettä enemmän, mutta meillä on parempi plus-miinus. Me ohjataan tosiaan NHL-taklauksia, meillä on eniten maaleja. Eli mielenkiintoinen viimeinen jakso tulossa. Kertokaa kommenteissa, mitä olette mieltä jaksosta. Hyvää loppuviikkoa kaikille ja muistakaa tilata myös kanava. 25 000 tilaajaa on erittäin lähellä. No niin chat, hyvää päivän jatkoa, kiitti ja